Tôi có 3 người con. Minulla on 3 lasta. Minulla on 3 lasta. Con tôi sắp được 5 tuổi. Lapseni täyttää pian 5 vuotta. Lapseni täyttää pian 5 vuotta. Tôi đã đến đây 4 lần. Olen käynyt täällä 4 kertaa. Olen käynyt täällä 4 kertaa. Tôi mặc quần áo size 36. Käytän yleensä kokoa 36 vaatteissa. Käytän yleensä kokoa 36 vaatteissa. Cô ấy, anh ấy 26 tuổi. Hän on 26 vuotta vanha. Hän on 26 vuotta vanha. Tôi sinh năm 1990. Olen syntynyt vuonna. Olen syntynyt vuonna. Đây là lần thứ 2 chúng tôi đến đây. Tämä on toinen kerta, kun olemme täällä. Tämä on toinen kerta, kun olemme täällä. Cô ấy, anh ấy nói được 5 thứ tiếng. Hän puhuu 5 eri kieltä. Hän puhuu 5 eri kieltä. Đây là tầng 14. Tämä on 14 kerros. Tämä on 14 kerros. Đây là một phòng ở tầng 3. Tämä on 3. keosen huone. Tämä on 3. keosen huone. Tôi thường mua 2 kg cà phê một lần. Ostan yleensä 2 kiloa kahvia kerralla. Ostan yleensä 2 kiloa kahvia kerralla. Tôi đang học năm thứ 3 đại học. Minä opiskelen 3. vuotta yliopistossa. Minä opiskelen 3. vuotta yliopistossa. Chúng tôi có 5 con mèo và 2 con chó. Meillä on 5 kissaa ja 2 koiraa. Meillä on 5 kissaa ja 2 koiraa. Tôi đã mua 5 kg khoai tây. Ostin 5 kiloa perunoita. Ostin 5 kiloa perunoita. Tôi nhận được mức lương hàng tháng là 2.500 euro. Saan kuukausipalkkaa 2500 euroa. Saan kuukausipalkkaa 2500 euroa. Chúng tôi đã thử lần thứ 8 rồi. Tämä on 8. kerta, kun yritämme. Tämä on 8. kerta, kun yritämme.